parantumaan päin ja ei nyt ole kauhean vaikeasta syytä hakea. Tässä erässä ei rangaistuksia ole ollut. Peltonen ja Peltonen loi ja Villehän lataa kiekon häkkiin ja peli on 2-0 ja kyllä imaisee Ehrnrooth pahasti. Kyllä tämä Ruotsin maalivahtitilanne on kyllä todella, se on mielenkiintoinen ja joku voisi sanoa, että se on jopa kestämätön, koska eivät tällaiset vedot nyt saa mennä häkkiin. Ja peli on 2-0 Suomelle ja Ville Peltonen 81. maali maajoukkueessa. Sieltä se tulee täysin ilman mitään maskia ja hupskeikkaa. Sinne se lörähtää. Sieltä lähtee vielä Väänäsen Ossin mainio avaus laitaan ja Peltonen tulittaa sieltä ja kuten vielä kerran näette, niin nyt ei kyllä, täytyy sanoa kyllä, että siinä melkein kaveri kysyy, että mitä näistä kiekoista pitää ottaa oikein kiinni, kun ei oikein kaikkia näe. 28, 20